Se on Markus tässä taas, morjesta. Taas ollaan Ylläksellä pyöräilemässä. Lähden tästä Äkäslompolon kylältä ja kohta käännyn sitten tonne Äkäshotellin suuntaan. Menen sieltä sitten sieltä reittiä sitten Kellokkaalle maastoreittiä ylös. Katsotaan kuin märkä se on. Mutta plan olisi sellainen, että menisin Ylläksen ympäri tuota uutta, tai ei se ole varsinaisesti uusi, mutta uusittu pohja tonne Aurinkotuvalle saakka tuolta Kellokkaalta. Viime syksynähän mä kävin vähän kokeilemassa sitä, että miltä se näyttää. Silloin se oli vielä vähän kesken. Katsotaan mitä siellä on saatu aikaan. Mun kova toive on, että sitä purua ei ole kovin pitkälle kylvetty, että se olisi semmoinen kova pohjainen, mutta saa nähdä. Mä vähän epäilen, että se on niinku purua sen lämpö 3 verran, että eli no siitä tulee varmaan tossa kohtaa sitten joku rapia kilometri siitä osuudesta. Se purulla ajaminen ei ole lystiä, mutta käydään katsomassa. Lämmintä on semmonen noin 15, ehkä vähän vähemmän tuolla varjossa. Nyt on niinku 15. päivä kesäkuuta. Täälläkin oli eilen lämmintä, mutta sato vettä niin kuin vähän väliä, niin en sitten lähtenyt ajamaan. Naapurikunnassa Pellossa oli oikein hellettä, että 25,1 astetta taisi olla siellä mitattu peräti. Eli oli semmoinen vilahdus kesästä. Nyt on taas tämmönen mukavan viileä. Eilen sitten myöskin huomasin, että hyttysiä oli heti kun oli lämmin päivä, niin oli niin kuin ihan eri lailla, mutta mä luulen, että nyt tässä kun oli viileä yö, niin se vähän ehkä vähensi niitä. Mä oon nyt tässä näitä ajellut ilman kuvaamisia nyt ihan jonkun verran. Ja on ollut vähän kuvausmotivaatiot vähän heikoissa, eli silloin kun oltiin Japanissa, niin piti lähteä kesken pois sieltä, kun isäni kunto romahti ja hän sitten kuoli silloin sitten 25. päivä viime toukokuuta. Mutta sen jälkeen on ollut sitten vähän levhän. Ei oikein ole motivoitunut tähän kuvaushommiin. Talvella tottuu siihen, että kaikki reitit on semmosia tasaisia, että ne korkeintaan upottaa. Mut sitten kun kesä tulee, niin alkaa sitten nämä kivet ja juuret tulla tuolta reitin pinnasta ylös. Tämmönen polku on itse asiassa aika tylsä. Siis tämmönen, missä on näitä kivikkoa ja juurakkoa. Mut sit se on tämmönen niinku leveä. Et niinku tässä ei oikein niinku mitään varsinaisesti teknistä haastetta, ainoastaan tommonen rynkytys. Kohta päästään tonne metsemmälle polulle. Toki sielläkin sekin on tommonen latupohja, että aika leveähän se on, mutta on siellä tää ylämäkeä ja alamäkeä. Noin. Eikä nyt tullaan tähän risteykseen, josta on tarkoitus jatkaa suoraan. Vasemmalle Kesänkijärvi ja sitten tonne suoraan eteenpäin, niin tästä mun Ouravailta. Niin, suoraan eteenpäin on sitten Kellokas. Ja sitten jos haluais mennä tonne Hangaskuruun, Tahkokuruun, sinne suuntaan, niin sittenhän tosta mäen alta sen sijaan, että käännyttäisiin Kesänkijärven rantaa oikein, niin käännytäänkin vasemmalle, mennään suon poikki. Niin sieltä pääsee sitten pitkospuita pitkin tonne Kesänkijärven tielle ja sieltä sitten tien yli ja mäkeä ylös, niin sieltä pääsee sitten, siitä menee taas sitten reittiä. Että mä en tykkää niitä pitkospuista, koska mä en tiedä, onko ne korjattu nyt, mutta viime syksynä ne oli aika huonossa hapessa, niin oli vähän haasteellista niillä ajaa fillarilla, kun se oli niin paljon reikiä. Niin sitten toinen vaihtoehto on ajaa sinne Kesänkijärven tielle ja sieltä pitkin, mutta se, että noin niin kuin
maastopyöräilyn kannalta, niin mä oon tykännyt sitten ajaa sen niin päin, että mä oon kiertänyt ton kesänkin järven ja mennyt sitten. Sieltä on lyhyempi matka sitten ihan tiepohjaan. Mut nyt lähdetään Kellokkaan suuntaan. Tää muuttui nyt sitten tämmöiseksi niinku polkumaisemmaksi, vaikka onkin latupohja edelleen on leveetä. Täällä on suht iso semipyöreää kiveä. Vähän pienempää vaihdetta, niin mennään tosta ylös. Noin. Toiset sanoo, että fätti on ihan pelkkä talvipyörä, niin kyllä se näillä kivikoilla on ihan kiva kesälläkin. Tässä muuta mun piti sanoa. Niin hei! Olin tehnyt taas hankintoja. Kun ei ole päässyt videolle ihan kaikki kerrat. 2 taitaa olla. Ja 3 niitä on yhteensä. Eli kun toi tuosta edestä, tuosta keskiöstä irtoaa tuo, no se on kai Spider sen hämähäkki. Eli tuo osa, johonka kiinnitetään tuo etumainen ratas ja joka on kiinni sitten tuolla keskiössä ja moottorissa, niin se on sillä niin kuin jengoilla kiinni siinä. Ja mulla on 3 kertaa käynyt niin, että on joutunut kävelemään. Viimeksi kävi sille, että joudun kävelemään 9 kilometriä. Mutta no sitten on videotakin, mutta mä en sit jaksanut tehdä sitä, editoida sitä videota, mutta mä niin sit settimään, että onko tässä jotakin asialle tehtävissä. Kävi ilmi, että ei oo. Että se on vähän niinku tän fillarin niinku, voisiko sanoa, ominaisuus, että se voi siitä lähteä löysymään ja irtoamaan. Viime lenkillä, tällä pyörällä ajatulla viime lenkillä, eli noin viikko sitten, niin lähti sitten taas löystymään se. Nythän mulla on siellä merkattu sitten ne tussilla valkoisella, että että milloin se on niinku oikeassa kireydessä. Eli jos se lähtee löystymään, niin mä näen, että ne viivan päät eroavat toisistaan. Ja nythän mä sitten huomasin taas, että näin kävi ja onneksi huomasin lenkillä. Ja tulin sieltä sitten hyvin kevyesti, rauhallisesti pois, jolloin ei päässyt irtoamaan. No niin, jatkan kohta siitä Spiderista, koska nyt tullaan Kellokkaalle. Ja luontokeskus Kellokas. Kannattaa käydä, se on vielä hengissä. Niitähän on nyt tämän hallituksen aikana päätetty sulkea. Mutta joo, vierailkaa tässä. Voi tehdä myös niin, että tuo fillari tai auton tohoja lähtee siitä fillaroimaan, niin se on myös yksi vaihtoehto. Koska Jouninkaupan parkkipaikkahan ei ole pitkäaikaispysäköintiin tarkoitettu. Täällä voi jättää päiväksi parkkiin, se on ihan sitä varten noi parkkipaikat. Joo, niin, palaanpa nyt siihen Spideriin. Eli siellä on nyt merkattu tussilla viivat, ja sitten kun viivan päät eroaa toisistaan, niin silloin näkee, että nyt se on alkanut löystymään, ja jos ei sitä kiristä, niin sitten se kohta irtoaa. Tällä kertaa siis ei päässyt irtoamaan, vaan mä sitten pääsin kotia silleen rauhakseltien polkien ja päätin nyt sitten lopulta aktivoitua ja hommasin työkalut, joilla sen saa sitten kotona kiristettyä. Nyt on repussa ne työkalut, että jos sattuu matkalla käymään, koska mä huomasin, että 2 edellistä kertaa niin 100 kilometriä pystyin ajamaan ennen kuin se alkoi löystymään. Ja mä oon miettinyt, että miten se löystyy niin paljon. Molemmilla kerroilla, nyt tässä viime kerroilla on ollut semmonen, että mä olen silleen polkenut oikein niin kuin
urheilullisesti. On ollut niin kuin 400-500 wattia näyttänyt toi meikäläisen polkemistehoksi. Kun se sitten yhdistetään siihen, mitä moottori tuottaa, 250 wattia, ehkä hetkellisesti enemmän, eli varmaan joku 300-350 wattia, niin siinä saattaa olla jopa 800 wattia sitten hetkellinen teho. Ja mä oon niinku miettinyt, kun siis ne jengäthän menee siis niin päin, että ne ei suinkaan niinku kiristy siinä polkiessa, vaan jos sä niinku riittävällä voimalla poljet eteenpäin, niin se alkaa se jengä sieltä sitten niinku löystymään. Ja musta niinku tuntuu niinku jotenkin ihan käsittämättömältä ratkaisulta tämmönen. Toki mä ymmärrän sen, että jos olisi toiseen suuntaan se jenga, niin sittenhän siinä voisi käydä niin, että se kiristyy niin, että se hajoaa koko systeemi sen takia, että se menee liian kireelle. Eli kun siinä on kuitenkin joku momentti, mihinkä se pitää saada. Mutta en mä tiedä, onks niinku laskettu jotenkin homma niin, että sähköpyöräilijät ei käytä omaa voimaa. Mut sitten se, että jos on sitten avustukset päällä, varsinkin jos ne on tuolla turbolla, ja nehän on turbolla aina silloin, kun sä oikeasti tarvitset sitä voimaa. Ja silloinhan siinä ne kaikkein voimakkaimmat niinku väännöt tonne tulee, kun sehän ynnää ne voimat, sekä se mikä mä poljen ja mitä sitten tuottaa toi moottori. Jäi nyt mainitsematta, eli käännyin sieltä kun tässä Y1 parkkipaikan kohdalta niin tälle latupohjalle, joka tuli sitten ton Tunturintien ali ja tänne Lämpö kolmoselle, jossa ainakin toistaiseksi näkyy, että täällä on tämmöistä purupohjaa, hyvin tämmönen, voisiko sanoa, että yhdistelmä tylsää ja raskasta poljettavaa, kun se niinku joustaa ihan älyttömästi tää pohja. Mutta tämmönen nyt kuitenkin on. Mutta tämän pitäisi tuolla jossakin vaiheessa muuttua sitten ihan semmoiseksi, niin kuin, miksikä sitä kutsutaan, kivituhkapoluksi. Ja ainakin sinne semmoista kylvettiin tai tehtiin, ja toivottavasti ne ei ole tätä purua siihen kylväneet päälle. Tännehän jos niinku haluaa tulla, niin ei ole pakko mennä tuota mettäreittiä. Voi tulla myöskin pyörätietä ylös. Ja sitten jos haluaa välttää tätä purupätkää mahdollisimman paljon, niin sitten vielä tätä tietä pitkin hetken matkaa ja liittyä sitten vasta tuosta vähän matkan kuluttua tähän reitille. Katsotaan näkyykö siinä, onko siinä joku polku vai ei. Mä vähän silleen kun ei silleen niin kumit tyhjinä, niin se on semmoista niinku vähän samanlainen fiilis kuin ajaa tämmöisellä purupohjalla. Tässä sen näköisesti tähän kylvetty uutta purua, voi että. Toivottavasti ei pitkälle. Itse asiassa tosta nyt sitten vielä pidemmällekin näköjään tosissaan voi tulla tienvartta, eli tästä sitten pääsee kanssa tähän, eli jos ei halua tätä purua ajella, niin ei kun tuolta hetken matkaa asfalttitien reunaa, niin sit pääsee tänne. Mutta katsotaan nyt minkälainen tää on, koska tää on niinku ainakin tässä niin hyvin tuoreen näköistä purua, ettei olisi jopa
nyt keväällä kylvettyä on kyllä niin semmoisen tuntusta. Mutta ei se mitään. Tähän se loppuu. Eli se on vain tällä lämpökolmosen, eli tän lenkin ympäri. Tästä alkaa sitten, nyt alkaa sitten tämmönen sora pohja tai kivitukka pohja. Tästä nyt huomaa selkeästi, että on tälleen näin niinku talven jäljiltä. Tässä ei vielä ole ihan kauheasti ollut kulkijaa. Mä en tiedä, tekeekö ne tälle yhtään mitään nyt tässä vai annetaanko tämän vaan niinku olla ja tasoittua käytössä. Mutta sanoisin, että näin niinku läskipyörällä ei häiritse yhtään, ei varmasti myöskään maastopyörällä, mutta en tiedä lähtisinkö Johannan hybridillä. Kauhea kolina kuulisi vaan. Kyllähän täällä kulkijoita näköjään kuitenkin on. Kyllähän tästä Johannankin fillarilla menisi, mutta jos mulla olisi vaihtoehto, että menisikö tien laitaa vai tätä, niin mä ehkä menisin tommosella, vaikka ei sekään mikään kauhean kapean renkaan, mutta kapean renkaisella fillarilla niin ylipäätään niin menisin kyllä ehkä mieluummin kuitenkin näitä tien laittaa, mutta tää on kyllä tälleen maastopyörä kautta fätti, niin oikein mukava. Jännä, täällä onkin tätä laitettu tätä soraa nyt silleen niin kuin paikoitellen. Ilmeisesti on niin, että se on noille märimpiin kohtiin vain laitettu sitten ja sitten kaikkialle ei. Silloin viimeis kun mä kävin, niin tämähän oli semmonen, täällä oli semmonen aika paljon kapeampi pätkä, mitä pääsi kulkemaan, koska täällä oli noilla isoilla koneilla ajettu ja tuli hirveät urat. Mutta nyt sitten talven jälkeenhän tää on sitten, kun tässä on 1 miljoona hiihtäjää mennyt päältä, niin tasottuu kummasti tää pohja. Tässä on tämmöstä hyvin pitkää loivaa laskua. Toiseen suuntaan tietysti hyvin pitkää loivaa nousua, mutta ehkä se on, jos nyt miettii, että vaihtoehtona on ajaa ylös toi maisematien nousu tuolta Yläsierran suunnasta tänne päin, niin kyllä mä luulen, että tää on aika paljon kivampi nousta, kun tää nousee silleen vähän kerrassaan, ei oo mitenkään jyrkkä. Aha! Mitäs täällä nyt on? Aha. Osittain suljettu lokakuu viimeinen 2025. Käydään kattoo miltä tää näyttää. Vai että, tänne on tehty siis tämmöset. Niin, tää ohittaa nyt nämä märät paikat sitten täällä pitkospuilla. Joo, kyllä. Oli kyllä aika märät paikat noi. Silloin joskus, kun siellä tuli mudassa pyörittyä. No niin, tää oli ihan fiksu polku tämmönen. Tänne ei ole tullut näköjään. Ei ole tullut lisäsoraa. Ei tää tosin kyllä tarttekaan. Tää on ihan... no tänne on. Eli tää on niinku selkeästikin tehty niin, että korjattu huonoimmat paikat ja sitten jätetty. No mut se on ollut ihan ehkä fiksu idea. Ja tossa näkee taas nyt sitten, että katoppa. Noin. Siellä, no nyt ei ole niin märkää, mutta tosta noin kun jonkun aikaa eelis, niin siinä olisi aikamoiset kurat.
Eli mennään tänne uusille rautapitkoksille, jotka on tehty. Noin. Jaha, täällä on jäänyt selvästi vähän kesken vielä tää homma. Täällä on näissä soraa tälleen kasvoissa. Mä olin vähän silloin syksyllä sitä mieltä, että ne ei kyllä tätä lokakuun loppuun mennessä saa valmiiksi. Ja mitä ilmeisimmin olin oikeassa, kun siihen oli, noin sorat oli varmaan tuohon pahimpaan kivikkoon tarkoitus levittää. Joo, täältä löytyy kans vielä valmiita, tai siis tommosia sorakasoja, jotka on vielä levittämättä. Eli ne on nyt sitten tälle kesälle sitä ilmeisemmin odottamassa. Joo, sen näköistä se on, että ne on viime vuonna siihen. Joo, tässä on toinen kosteampi kohta, niin siihen ne levittää. Sen näköistä, että ne on viime vuonna siihen tuotu, että ei ole kyllä tänä kesänä tuodun näköistä kampetta. Eli mun veikkaus vahva on, että täällä kyllä tänä kesänä on myöskin työmaa. Eli oikein hyvä, että en houkutellut Johannaa mukaan, sillä sen hybridipyörällä olisi saattanut tulla sanomista. Sen verran tätä kosteita on ihan hyvä, että ne vetää tota soraa tänne päälle. Toki olisi toivonut, että se olisi onnistunut jo silloin viime syksynä, kun tää on periaatteessa koko viime kesän poikki. Mutta ilmeisesti työvoimaa on ollut rajallisesti. Ja sitten on tietysti myös vähän semmonen, että aika kaukaa sitä on kuule soraa tänne jouduttu kärräämään, että se ei ole ihan vieressä tänne tähän tullut, että kun sä ajattelit, että näitä polkuja pitkin tuodaan aina kuorma kerrallaan, niin kyllä siinä ehtii jonkun tunnin ajella kuule traktoria. Sitten jos haluaa tonne Ylläsjärvelle mennä tuolta vähän matalampia reittejä tuolta Äkäslompolosta, ettei halua tonne nousta tuota mäkeä tonne ylös, niin kurkatkaahan sitten mun viime kesän videoita. Nyt en muista millä nimellä siellä on siellä, mutta se on semmoinen, että se menee tuolta Velhonkodan läheltä menee kanssa reitti. Sieltä on semmoista, no ei voi sanoa tasasta, mutta ei ole mitään tolkuttomia mäkiä. Niin se on kevyempi ajella sieltä. Paikoin on kyllä sitten niinku semmoista, että saattaa joutua vähän kivikossa taluttamaan, mutta ei sitäkään paljon siellä ollut. Mutta semmoinen helppo reitti sekin, ja paikoin osittain semmoinen, missä on niinku kiva ajella semmoista vanhan ajan metsätietä. Mutta tää reitti kyllä nyt ihan oikeasti kyllä kaipaisi sitä, että tähän saataisiin nämä sorat levitettyä. Sittenhän tää varmasti on varsin hyvä sen jälkeen, kun nämä kosteat muuttuu vähemmän kosteiksi. Oho. No niin, elikkä mitä sanoo nää kyltit? Aurinkotupa 2.3 menee hiihto tonne. Menee myöskin pyöräreitti tonne. Sitten menee, mihinkähän toi nyt menee, Skiirisot Ylläsjärvi. Mielenkiintoista. Kun
Siis tuoltahan mä oon aina mennyt. Koskaan en ole mennyt tästä. Mutta kun mä olen tullut aina, kun mä oon tullut sinne aurinkotuvalle, niin sieltä tulee sitten kuitenkin joku toinenkin tulee. Sitten menen tästä. Katsotaan mihinkä tää menee. Mulla on kuitenkin toi Ski Resort Ylläsjärvi on niinku se semmonen tavoitekohde kuitenkin siinä, että minäpä jatkan sinne, enkä aurinkotupareittiä, mutta mulla on kyllä semmonen vahva epäilys, että tämäkin menee aurinkotuvalle. Mutta nepä nähdään. Jos ei mene, niin mua nyt mietityttää, että missä tää menee. Kaikki hiihtäjät toki varmasti tietää, koska ne hiihtää näitä, mutta koska minä enkä nyt sitten tietysti katso siitä Ylläksen karttasovelluksesta, josta voisi katsoa tämän asian, niin mennään sille, että tämä nyt selviää, kun tuonne pääsee, niin näkee, että minkälainen on ja mihin tuntee. Ja ainakin alamäkeä on jonkun matkaa, että se on aina kivaa. No niin, täällä on sitten näköjään kylvetty enemmänkin. Tää on tämmöistä pikkusoraa. Onpas erikoinen valinta. Ehkä tämä tässä painuu. Ei pahan tuntunen kyllä. Se näytti siltä, että tähän jäädään kohta sutimaan, mutta ei ollutkaan sellainen. Aha, niin, aivan. Nyt mä tiedän mikä tää reitti on. Tää tulee tätä maisematien vartta. Mä oon miettinytkin, että mistä ihmeestä tänne pääsee, mutta nythän tämä selvisi. Joo, tämähän ei siis varmaan aurinkotuvalla käy lainkaan tämä reitti. Tai mistä minä tiedän. Katsotaan mihinkä tää menee. Mutta mistä kautta tää sitten menee? Joo, no. Asiahan selviää, kun minä pääsen perille. Joo. No niin, nyt meillä on jotakin kylttiä taas. Okei, täältä pääsee joku pikkupolku menee aurinkotuvalle tommonen polku. Sitten tää menee Pikkulaelle. Never been there. Mennään sinne. Nyt löytyy ihan uusi reitti mulle. Koskaan mennyt tätä reittiä, niin mehän mennään tätä. En mä kyllä tuota äskeistäkään mennyt, mutta mä en suurin piirtein arvaa mihinkä se päätyy, niin se on sieltä tylsää sieltä aurinkotuvalta ajella sitten eteenpäin. Jossa meni Pikkulaille polku, sinne ei taida kyllä tämä fillarireitti ei taida nousta kyllä Pikkulaille, että katsotaan mihin tää nyt menee. Tää menee varmaan tonne hiihtokeskukseen suoraan, mutta mennään tätä pitkin nyt kuitenkin, niin selviää vähän tämäkin, että mikä tämä on ja minne menee. Tänne on kanssa kylvetty soraa aika paljon, eli mitä ilmeisemmin on tarkoitus näitä paikkoja, missä on vesi virrannut, niin korjailla. Täällä en olekaan kyllä, en myönnä käynyt niin koskaan. Täällähän on paljon mökkejä. Mutta tuoreen näköistä. Aika paljon sitä tulee käytyä täällä niin kuin sillä, ettei ole huomaa, ettei ole koskaan ennen käynyt. On kyllä uskomatonta. Vaikka täällä niin pitkään on asunut. Toki voi olla jotakin teitähän tänne on tullut uusia ja rakennetaan koko ajan, että niitä tietysti ei ole nähnyt, mutta jotenkin mä niin ajattelin, että mä olisin kaikki nämä fillarireitit täältä jo ajanut, mutta en ollut. Ja hippasen jyrkähkön näköinen tämä mäki. Ok, eli nythän me tullaan tähän sillalle, jolla ei ole koskaan ollut.
Mennään tähän reunaan, jos tästä nähtäisiin tuosta välistä. Elikkä Yllätsen hiihtämisen tuolla hetken matkan päässä mäen päällä. Eli nyt tässä tehtiin tämmönen melkoinen oikaisu kyllä. Se ei mennyt sieltä aurinkotuvan kautta. Mä sanoisin, että tää oli nyt viihtyisämpi reitti. Tietysti jos olisi halunnut aurinkotuvalle syömään, niin nyt se ei onnistunut kautta juomaan. Sport Resort ylläs tähän suuntaan. Lähdetään pikkupolkua pitkin. Voidaan katsoo, että jos tuolla olisi joku paikka auki, mistä saisi syötävää, koska mulla alkaa tulla vähän semmonen jano kautta näli. Vettähän mulla tossa vähän on, sillä saa sitä janoa pois, mutta mä oon vähän niin säästänyt sitä sillä lailla, että jos mä en saakaan täältä väliltä nyt mitään. Mä oon kuitenkin päivässä aikaan, niin mä oletan, että täällä olisi joku auki. Taikapuu on ainakin auki. Taas muita. Kiinni. Saako teiltä jotain syötävää? Ai jaa, okei. Okay. Että vasta perjantaina aukeaa keittiö. No sitten ei maha mitään. Munkkia saa ja keksiä ja semmoista pientä ruskavatukkaa ja ruokaa löytyy. Joo. Semmoista napokseltavaa on. Joo. No mä tätä munkin ottaa sitten ja Pepsi. Pärjää hetken aikaa silloin. Joo. Täältä olisi nyt sitä ruokaa nyt sitten saanut, mutta niin ja jo asia. Täällähän on nyt tämmönen pump-parkki. Paljon takkia. Joo, kahvikeitalle siis ei kannata ajaa fillarilla, koska sieltä ei pääse fillarilla Tuomikuruun. Se on oho! Täällähän on märkää nyt paikallisesti. Mennään täältä reunasta. Katsotaan. Todella märkä. Mitähän tossa on käynyt? Siinä on jotenkin pettänyt toi reitin pohja. No, ei se mitään, päästy hyvin ohi. Niin, kahvikeitalta, niin älkää sitä kautta yrittäkö tonne ylös. Kävelen sieltä pääsee tosi hieno reitti, mutta se on siis fillareilta kielletty. Se on luonnonsuojelualuetta, jotakin sen tyyppistä. Siellä on semmonen kävelijöille menee ihan pitkokset, mitä pitkin menee, ei saa poistua niiltä. Siellä on hienoa kasvustoa, mitä ei sitten kovin monesta muusta paikasta löydy. Niin sen takia on kielletty sitten fillaroitseminen siellä, mutta tästähän menee Tuomikuruun niin suoraan fillarireitti. Mä tuossa lähtiessä tulin tuolta kaffilasta pihalle, niin katoin nopsasti ja huomasin, että vähän on taas siirtynyt toi minimaalisesti löystynyt tuo spideri tuolla, että aika vähästä. Katsotaan, että tuolla myöhemmin, että meneekö se lisää. Nythän mulla on tässä näitä ylämäkipätkiä, missä vääntöä saattaa tulla vähän enempi, niin on jonkun verran. Täytyy katsoa, että mitä se niiden jälkeen on. Sehän on siis silleen
hetken aikaa vielä semmonen suht kireä, mutta sitten se äkillisesti siitä sitten löystyy. Ja täältä tulee näitä, joku tulee vastaankin. Onpas täällä nyt kosteita tänään. Todella kosteita. Tännekin tarvitsisi sitä soraa vähän kylvää. Joo. Osaaks joku muuten suositella semmoista todella tiukkaa ruuvilukitetta? Sellaista vois kokeilla. No nyt on tuntunut kokeilevan tuolla vuokraamossa monenlaisia. Mä en tiedä, onks mulla mun yksilö nyt sitten jotenkin surkeampi kuin muut. Mutta ne sanoo, että ei heillä ole ollut kauhean paljon niitä ongelmia sitten, kun on aina riittävän tiuhaan se, tai on riittävän monta kertaa sen kiristänyt. Katsotaan nyt, että jos se mullakin kun useamman kerran kiristää ton, niin jos se siitä sitten alkaa pysymään, mutta sitä nyt sitten nähdään. Ei se nyt kauhean iso homma oo sen polkimen irrottaminen ja ton kiristäminen, mutta on se nyt vähän semmonen tuntuu semmoiselta vähän turhalta hommalta. En mä tiedä, ei oikein tullut näissä sähköfillareissa. Tuntuu, että niissä on kaikissa joku paikka, joka ei oikein kestä. Mutta mä oon tässä nyt suunnitellut vähän semmoinen, että jos tässä heinäkuun loppupuolella tekisi semmoisen viikon yksikseen pyöräilyretken jonnekin, niin sitä mä oon tässä pohtinut, että millä fillarilla mä lähden. Tällä olisi muuten tosi kiva mennä, mutta miksi ei mun tänne pitänyt kääntyä? Mun piti mennä tonne ylös, tonne vasemmalle. Tossa on muuten huono, kun siinä ei minkään sortin eikö toi mene kahvikeitaaseen toi oikein puolemmainen, vai mihin se menee? En tiedä, siinä ei ole minkään sortin tuommoista merkintää, että mihinkä nämä menee. Joo, täällä tulee nyt sitten tuomikuru-kylttiä täällä. Oho, siellä on vähän hetkinen, olisiko mun sittenkin pitänyt mennä tuolta toiselta puolelta? Tulin siis väärään kuitenkin. Siihen oli lyöty. Se olisi ilmeisesti tullut. Olisiko se tullut? En tiedä. Olipa erikoinen ratkaisu. Siinä en tiedä, olisiko se tullut tänne. Vai eikö se olisi tullut? En tiedä. Tää menee Tuomikuruun. Siinä on ihan hillitön lumikasa oli siinä keskellä reittiä. Aika outoa. Katsotaan, yhtyykö tähän joku tuolta sivusta, että olisiko se tullut kuitenkin se äskeinen pätkä. Olis. Joo. Eli se risteys, josta otin vasempaan, niin siitä olisi voinut ottaa oikealle. Siitä on tehty tommonen polku, kyllä. Noin, juuri näin. Okei. Joo, tää on niitä reittejä, joissa on kivaa ajaa tämmöisellä sähköpyörällä, koska jonkun verran on tätä ylämäkeä suht jyrkkää. Helpottaa elämää aika paljon, kun riittää varmuudella voimat. Kyllähän nämä tietysti sopivilla välityksillä niin menis manuaalillakin. Siellä oli Japanissa vähän, että kun
oli aika paljon pidempiä. Ne oli silleen, että pitää tietää, että nää loppuu niinku aika pian tässä, niin mikäpä näissä polkiessa. Sitten tuolla, jos tietää, että sitä seuraavat 30 kilsaa vielä sitä ylämäkeä, niin silloin se tuntuu vähän kovemmalta se. Ei miten kova polkea tohon suuntaan tuo keskisen lain kierros. Joo, jos menet ton keskisen lain kierroksen, niin mä kyllä melkein vahvasti suosittelen toiseen suuntaan. On kiva laskea alas toi tänne päin. Sen toiseen suuntaan. No en oo laskenut, mutta muuta kuin sen niin kuin huoltotiepätkän ja sen huoltotien laskeminen ei ole mitään kauhean lystiä. No se on asfalttia ja suoraan alaspäin, mutta siinä niinku lähinnä kuumenee jarrut. Toi on kiva, siinä on vähän mutkaa. On oikeesti kiva reitti tulla alas tänne päin. Aika kova polkee ylöspäin. Mutta se on tietysti valintoja, mihin suuntaan haluaa mitäkin mennä, mutta jos ei ole aikaisemmin ollut, niin silloin ehkä ne valinnat aina on niin hyviä. Tämänkin mä menen mieluummin näin päin. Johtuen siitä, että täältä on sitten tosi kiva pitkä alamäki tonne Kesänkijärvelle. Ei. Tossa pieni checking. Katsotaan miltä. Luoti on 1 Aueos 49 minuuttia. Katsotaan miltä mun polkimet näyttää. Tapahtunut muutosta. Täällä on hävinnyt se mun. Tossa. No ei ole tapahtunut muutosta sen jälkeen, kun näkyköhän tällä. Siellä on tommoset viivat. Ei ihan kohdillaan. Ne oli lähtiessä vähän toisinpäin, eli mä olin vetänyt ne inasen verran niin sanotusti liian kireelle, mutta ei ne näköjään pysynyt semmoinen niin kuin liian kireellä. Katsotaan pysyykö ne kuinka pitkään tossa asennossa, jos ne pysyy noin, niin olkoon. Tai sitten saattaa olla, että ne on jäänyt mulla ton verran vajaaksi. Katsotaan kuin. Saatan muistaa väärin. Joo. Eikä tossa tonne alas oikealle ei saa mennä pillarilla. Se menee kahvikeitalle. Siellä on luonnonsuojelualuetta. Saapi mennä kävellen. Pillarilla siis ei. Kaunista siellä, suosittelen joskus käymään. Mut nyt lähdetään sitten Mäköstä ylöspäin. Laitetaan pientä pesää noin. Mä kyllä vain tykkään tästä tunturimaisemasta, että on tää vain kaunista. Ei mahda mitään. Vielä kauniimpaa tää on aamulla tai illalla tai näin kesäaikaan yöllä. Nyt on ehkä silleen niinku kaikkein lättänin toi valo. Elikkä Ylläksen rinteitä tässä nyt ajellaan. Ylläksen on aika laaja noin niinku tunturina, että tässä Ylläksen eri korkeuksilla Yllästunturia niin menee aika paljon näitä reittejä. Pääsee tuolta ihan päältä ja sitten pääsee tästä ja sitten menee tuolta alhaalta
alhaalta menee kanssa reitti, että se alhaalta reitti on kaikkein helpoin, ei tarvitse polkea juuri ylämäkiä lainkaan tai lähestyy. On siellä vähän, mutta ei merkittäviä. Ja sit siellä on valtavat määrät metallipitkosta, eli kaikki kosteat paikat on käytännössä hankalat ohitettu semmosella, on helppo mennä. Mä kyllä tykkään tästä polusta tosi paljon. Tää on niin kuin mun mielestä yksi parhaista, ellei paras Ylläksellä. Tää on tästä helppoa ajettavaa. Kuitenkin tämmönen suht kapea ja kiemurteleva. Eli tässä on vähän jotain tekemistä. Sitten tää on pitkä. Ja kun päästy tänne ylös, niin täällä on helppo ajaa. Sitten se niin jatkuu tosi pitkään tonne alas. Sitten on 3 kilsan lasku suurin piirtein. Jaha, siellä on jollain linnulla on kauheasti asiaa. Ei tykkää siitä, että täällä mennään. Minä pesin täällä ja sillä hyvä. No niin. Eli kun jos lähdette, varsinkin jos lähdette sähköpyörällä, niin tätä lenkkiä, jonka nyt tänään tässä ajan, niin kyllä voin suositella ihan aloittelijoillekin. Koska tässä nyt tää ei ole mitenkään teknisesti vaativaa. Noi vaativuudet mitä tulee, niin on lähinnä siitä, että on jyrkkää ylämäkeä. Poika ensimmäinen vastaan niin aika isolla fillarilla niin pojan kokoon nähden. Tässä on 29 renkaat. En tiedä minkälaista on ajaa. Voisi olla aika jännää. No niin kuin itse suhteessa vastaavanlaisella. Nyt alkaa tulla niin vähän kuin maiseman tynkää, voisi sanoa. Alkaa toi näkyy Kesäkitunturi ja Lainiotunturi siellä sitten takana. Tuonne kauaksi eteen, niin sinne jää Aakennustunturi sitten ja Pyhätunturi jää nyt sitten noiden 2 tunturin taakse tonne. Se ei näy nyt sieltä. Tästä on sitten lasketaan tuonne alas. Kesänkijärvelle se ei ihan näy tähän, mutta näkyy minnekä tippuu tuolta noin tunturirinteet. Tästä on joku semmonen 2 kilometriä, 2,5 ehkä alamäkiä nyt sitten luvassa. Saattaa olla joku tasainen pari ihan olematonta nousua, mutta käytännössä alamäkiä. Tää on kyllä tosi mukava lasku. Ainut on se, että pitää sitten tähän niinku taas alkaa olla noita kulkijoita täällä, että vaikka nyt ei nyt vielä ravintolat silleen niin ollutkaan auennut niin kunnolla, niin noi kulkijoita on kuitenkin jo tullut. Pitää vähän varoa, ettei tätä kauheen vauhdilla huitase. Tostahan sitten tosta Kellostapulin kurusta, niin siitähän tulee sitten tommonen polku alas. Siellä näkyy joku on kulkemassakin sitä. Niin, siitä pääsee siis kanssa. Se on se, missä mä viime vuonna edin kivikkoon turvalleen.
Se on kiva kapea reitti. Se on jännä. Vaikka mä kävin ajaa sen ihan heti sen jälkeen uudestaan, ettei jäisi mitään jänskätyksiä, niin mulla jäi sen pienet negaatiot siitä. Mulla semmoisen hinkua ei oo mennä siitä. Tietysti se, että niinku, eihän sen kummoisempi kuin sitten vain hankalat paikat taluttaa ja noin. Mutta nythän siellä ei ole lumivyöryvaara, vaikka tossa noin niinku, niin lupaillaankin. Mutta se on semmoinen kapea, vähän tekninen, on kiviä. Ihan täysin ajettavissa keltä vaan, mutta muutama kohta, missä pitää vähän varoa. Tää on nyt semmoista kivaa, kiemurtelevaa. Johannahan ei tykännyt tästä yhtään, joten ehkä mä en tätä voi kaikille suositella. Mutta Johanna ei tykkää myöskään alamäistä, on niin lähtökohtaisesti, että ylämäet on niin kivoja. Paitsi ei kyllä sitten ollut Japanissa oli riittävän jyrkkää ylämäkeä, niin sekään ei ollut kiva. Mutta on enempi ehkä semmoinen semitasaisen ajaja, mutta ei tykkää tämmöisistä poluista, missä on vähän juurakkoa ja muuta. Mun mielestä nämä tässä on oikein mukavia tällaiset, missä vähän pientä täristystä on. Saa vähän ohjatakin ja ei tässä tarvitse silleen, tässä ei kuitenkaan tarvitse nyt jännittää, että tämä nyt olisi mitenkään kauhean hankalaa ole. Ja siinä on vähän kovempaa kivikkoa. Nämä. Noin. Joo, tämä polu niin se suurin haaste on siinä, että pitää semmoisen vauhdin, että kun sieltä tulee joku vastaan, niin saa pysäyttyä ennen sitä, että entä se niinku. Ja mielenkiintoista olisi kyllä joskus päätäisi kokeilla semmoista ihan oikeita kunnon maastopyörää, missä olisi niinku oikein kokoinen ja säädöt kohillaan, että tulee siinä sitten semmonen, että niinku parempi pito. Että tässä ehkä saattaa olla tässä pätissä vähän se, että noissa mutkissa niin se pito ei ole ehkä ihan mielettömän hyvä, kun tää on ehkä tälle mukavuuspainotteisesti, eli joustaa hyvin, niin ei ehkä sit samalla lailla. Ainakin mua vähän sen jännittää noissa ajaa johonkin mutkaan kovin vauhdilla, kun en luota kyllä siihen, että toi rengas sitten pitää tuollaisessa tiukemmassa mutkassa sitten ollenska. En mä kyllä tästä enää tykkää niin paljon kuin mä tykkäsin ennen. Onko tästä tullut nyt tämmönen niinku rynkyttävämpi? Kyllä mä tuo kukaksen lasku on kyllä mukavampi, kun se on semmonen tasaisempi ja kiemurtelevampi. Et kyllä mä nyt niinku sille kannalle meen. Jaha, täällä onkin Se on ihan hyvässä paikassa, hyvä jarruttaa. No niin, tässä meillä on nyt sitten vaihtoehtoja kiertää jomminkummin päin toi järvi, mutta mennään nyt näin päin, kun nyt mä en taida lähteä tekee pidempää lenkkiä. Tuolta nyt olisi sitten ollut mahdollisuus lähteä tekemään vähän pidempi, mutta nyt mä ajan tästä takaisin tohon Täkäs-hotellille ja sit siitä sitten kotiin. Ja tämähän on nyt sitten tämmönen hyvin helppo millä tahansa fillarilla ajettavissa oleva polku. No niin, tää on sitten Karkaankurun puro. Renkotat näyttävät täällä kukkiva. Kukaan niistä enkin puhua, oteta koko ajan. Kylläpäs tuli siihen ötökkää. Noi purovarret, niin kauniitahan ne on, mutta
niissä ei kovin pitkään viihdy, kun siellä ei tarvitse koskaan olla yksin tälleen kesällä. Terve! Tää on sitten tämmönen paikka, missä on niinku ympäri vuoden märkää. Jostakin vettä tänne polulle riittää. Tää on niinku, tuntuu, että tää on talvellakin ihan aika pakkasellakin sitä tuntuu tulevan, että jostakin sieltä tunturista löytyy vettä. No, nyt tullaan sitten tähän, mistä mainitsin, että jos tosta jatkaisi suoraan tonne, niin siitä pääsee sitten tonne Kesänkijärven tielle. Ja sitten siitä voi lähteä joko tietä pitkin Kesänkijärvelle tai sitten mäkeä ylös ja sieltä pääsee sitten Tahkokuruun ja Karilaan ja minne kaikkialla nyt sitten haluaa mennä. Se on sitten niin semmonen. Mutta no nyt en ole käynyt, mun aika vähän paha puu. Saattaa olla, että ne on korjannut ne tässä välissä noin pitkokset. Mutta oli aika isoa reikää siellä. Viime kerralla kun olin, niin nyt en ole sitten sen jälkeen viime kerran jälkeen ajanut, joka oli siis viime vuonna. Ja nyt mä sitten päädyn täältä tolle samalle polulle kuin mitä pitkin tulin tuossa alkumatkasta. Näistähän pääsis näitä teitä pitkin, mitkä tästä menee, niin pääsis Kaanissa. Äkäshotelli 1,5 kilometriä. Näkö miten jännä. Äkäslompulla 1 kilometri fillarilla ja hiihtäen 1,5 kilometriä Äkäshotellille. Ja vähän niin kuin, no, mä jotenkin ajattelen, että Äkäslompulla pitäisi olla siinä Jouninkaupan kohdalla. Tai sitten tämä on jo Äkäslompulla. Että mihinkä se nyt vedetään. Niin mun mielestä jos hiihtäen siihen hotellille, josta on vielä muutama 100 metriä Jouninkauppalle on 1,5 kilsaa ja fillarilla tästä kilometri, niin jompikumpi ei ole oikeassa. Siinä tuli taas semmonen hetkellinen, kun miettii, että saattoiko löystyä tuossa Spider, niin saattoi löystyä. Mulla oli turbo päällä, eli tuli ainakin se 250, sitten mulla näytti 499 watteja, saattoi käydä yli 500, niin siinä tuli aika kova voima tonne vääntämään, että mielenkiintoista nyt käydä kotona nyt kattoo, että tai katsoitte tuossa kohta aikaisemminkin, että onko tullut lisäliikettä tonne. Sen on semmoinen harmittava homma, koska tykkään muuten tästä pyörästä kovasti. Tää on niinku mukava tämä ergonomia ja niin edespäin, että on alkanut vähän pohtia sellaistakin, että tämä vaihtaisi sen tunturin täysjoustoon, missä on Shimanon moottori. Vaikka muuten tykkään kyllä tästä kovin paljon tästä Boschin moottorista. Tää on jännä. Mä en tiedä, että varmaan sitä saa sitä Shimanoa säädettyä. Mutta mä just tossa kun olin tuolla mun Helkamalla ajellut tässä viikolla, niin se on jännä. Vaikka tän laittaa tälle turbolle, niin tää ei silleen niinku lyö silleen niinku äkillisesti päälle, vaan tää tulee silleen vähän kuminauhamaisesti se avustus. Mut siinä se tulee kyllä, vaikka mä olen kyllä sitä säädellyt kovin, niin kyllä siinä on niinku selkeästi semmoinen, että nypsähtää, huomattaa, että nyt on avustus päällä.
Niin tulee vähän semmonen fiilis, että kylläpä mulla on huono kunto. Sen sijaan tällä tulee semmonen, että onpas mulla vain hyvä kunto, kunnes huomaat, että sulla on turbo päällä. Joo, sellainen oli se retki. Mutta tosta vielä otan pienen pysähdyksen ja katon mun Spideria, että liikkuuko se. Mennään toiselle puolelle. Ja nyt se on just. On! Kato, siellä näkyy. Nyt se on selvästi liikkunut ohi, eli kiristyshommiksi meni. Voi kökköläin. On tää kyllä melko halukas. Ei se auta. Jostakin kyllä pitäisi löytää nyt semmoista ruuvilukitetta, mikä olisi niinku oikeesti napakka. Ei tästä tule muuten mitään. Joka lenkin jälkeen joku kiristää, niin ei tästä tule. Ei hyvä. Ei ollenkaan hyvä. Ja varsinkin kun mä nyt viimeksi kiristin niinku vahingossa vielä vähän liian kireelle ja siltikin. Paljon mä nyt tässä ehdin ajaa tällä. 32 kilometriä. Niin siinä joutuu laittamaan kiristämään sen jälkeen uudestaan. Ei tämä. Tässä vähän oppii tämän kiristelyhommelin. Kökköläinen. Ois kyllä muutakin olla. No ei sekään ole niinku kiva, että pitää ajella silleen niinku kauhean vaan niinku lepsusti ja hellästi polkien.